Mun nimi on Joni Koivuniemi, tervetuloa mun YouTube-kanavalle. Mitä tää kanavalla tapahtuu on seuraavaa. About kerran vuodessa tulee uusi prosketsi suoran sulle ilmatteeksi senkin kuluttaja. Silloin tällä mä lataan tänne mun keikkavideoita, eli stand-up-komiikkavideoita, ja joskus mä lataan tänne jopa mun koko pitkän keikkasoolon, niin kuin nyt uusin on. Jos haluat tukea mun toimintaa, mene mun kotisivulle ja osta mun soolo, kaikki kuolee, vaikka se on täällä ilmatteeksi. Silleen sä tuet mun persettä, koska meillä on suhde. Sä tarvit mua, mä tarvin sua. Älä mokaa, keskity elämäänsä. Ei tää kellään helppoa. Hei, mitä jengi tää on? Hei. Oi, pitää. Pistu. Hei, mene mitään. Mä tulin vaan tsiikaa, kun täällä on, ettei kuka pölli näitä kamoja. Miten te olette päässyt sisään? Hei, mun pitää lähteä. Ei, kun mä katun.